Miksi kasvu tökkii, vaikka kaikki tekee parhaansa? Markkina voi olla hapan, mutta silti toisilla liiketoiminta kasvaa. Useimmiten uskomme tietävämme, missä vika on. Mutta jos korjaavilla toimenpiteilläkään oire ei poistu, voi kyseessä olla piilosyy, jota emme näe. Jäävuoren pinnan alle emme näe. Olen Markus Westerlund Stradigosta. Ehdotan, että tutustut Aimo-kasvubottiin. Aimo paljastaa hitaan kasvun piilosyyt keskustelemalla kanssasi tai johtoryhmän kanssa. Aimo on hirmuosaaja, kuin 10 tohtoritason alan asiantuntijaa omassa taskussasi. Kun piilosyy poistetaan, vauhti palaa. Moni yritys on jumissa. Strategia voi olla toimiva, mutta toteutus tökkii. Tai toteutus on ihan ok, mutta strategiasta puuttuukin juju. Tästä syntyy nelikenttä ja olen antanut ruudulle nimet: tulosjumi, kultasuoni, käännöspaine ja mukavuusloukku. Missä kohtaa teidän yritys on juuri nyt? Kiva olisi olla vihreässä ruudussa, mutta usein ollaan keltaisissa tai peräti punaisessa käännöspaineessa. Aimo on auttanut jo monia yrityksiä, palvelu-, logistiikka- ja projektitaloja. Joskus piilosyy oli omistajatahto, joskus jumiutunut johtaminen, joskus liiketoimintamallin kipukohta. Tuloksena suunta kirkastui ja tekeminen alkoi vetää. Olemme koonneet koko oppimme ja esimerkit webinaariin sellaisille ihmisille, jotka haluaa palata kasvu-uralle. Katso webinaari, niin näet, miten Aimo käytännössä toimii ja millaisia tuloksia voi syntyä. Jos aikasi on kortilla, etkä ehdi webinaariin, voit myös hypätä suoraan kokeiluun. Voit ostaa Aimo-sprintin ja itse jutella Aimon kanssa. Kerro tilanteesi puhumalla Aimon mikille. Voit puhua pitkäänkin ja korjata. Aimo ymmärtää. Sitten voit ladata muutaman keskeisen tiedoston ja Aimo nostaa esiin todennäköisiä piilosyitä. Keskustelette ja täsmennätte niitä. Varsin nopeasti piilosyy voi alkaa hahmottua. Käytte läpi liiketoimintamallin ja tunnistatte, missä on pehmeitä kohtia. Sitten voit ottaa johtoryhmän mukaan, kun sinulla on jo omaa kokemusta Aimon hyödystä. Saat yhteenvedon ja konkreettisia vaihtoehtoja. Yksikin kova oivallus voi olla läpimurto. No vähän niin kuin golfissa, kun siirtää tiin sentillä, voi tuloksena olla valtava lyönti. Ja ostamalla oikean ChatGPT-lisenssin tietoturva on kunnossa. Yritysdata pysyy EU:ssa eikä sitä käytetä mallin opetukseen. Ja muuten, kilpailijat ei odota. Hekin pohtii tekoälyn hyödyntämistä, mutta etumatka syntyy nyt. Ilmoittaudu alta ja katso webinaari vaikka heti. Nähdään siellä ja lähdetään yhdessä kasvun piilosyyn metsästämiseen. Tai jos haluat hypätä suoraan kokeiluun, voit varata Aimo-sprintin alta. Saat helposti ja nopeasti henkilökohtaisen kokemuksen, miten voit palata kasvu-uralle. Nähdään.